Yes! Tervetuloa kaikille uuden videon pariin, Saratin 25, ja tänään jatkuu jälleen kerran F1-23 My Team Career-muoto. Season 6, Salon saatu hyvällä vauhdilla käyntiin, ja me lähestytään koko ajan jo kauden puolta väliä tässä Season 6, kuten nähdään. Meillä on tänään luvassa Monacon Grand Prix, ja tää on kauden 6. kilpailu, joten me ollaan oikeasti ihan hyvissä tällä hetkellä. Me nähdään, että siellä on nytten no Monaco, Montreal ja Austria, ja sit ollaan ylitetty puoliväli, mutta saa nähdä, minkälainen kilpailu tänään Monacossa tulee olemaan, koska viime kaudellahan meillä Monacossa meni yllättävän hyvin, kolmansia oltiin, sitten ollaan muutenkin oltu siellä 9, sitten ei ajettukaan Monacossa, että Monacon rata, niin se on niin paljon se aika jo, mikä ratkaisee, ja nytkin kun meillä on pitkästä aikaa Monacossa toi 50% kilpailu, niin on vähän erilaisempi kuin mihin ollaan nyt tässä pelissä oikeastaan totuttu. Mutta saa nähdä, tältä näyttää tällä hetkellä MM-sarja, Pierre Gasly johtaa ihan hyvällä erolla Norriksen, koska Norriksella oli toi viime kilpailu vähän heikompi ja Russellillakin DNF tuli, niin se oli ihan hyvä meidän kannalta. Me saatiin nyt ensimmäinen podiumi tähän kauteen, mikä on vähän pettymys, että kautta on kuitenkin 5 kilpailua ajettu, mutta jospa se nyt tästä lähtisi tää meidänkin kausi nyt vähän kunnolla käyntiin, mutta mennään kalenterissa eteenpäin, me ollaankin menty jo, mutta otetaan teidät sitten aikaisessa mukaan. Saa kyllä nyt oikeasti nähdä, minkälainen aika tässä saadaan aikaa. Me kuitenkin tiedetään, että meillä on jarrujen kanssa ollut tällä kaudella isoja ongelmia, niin toivottavasti nyt ainakin Monacossa edes pikkusen paremmat ne jarrut olisi. Ja vähän pahoin pelkään, mutta setuppihan meillä on 50-50 siivet, niin ehkä sekin antaa pieniä mahdollisuuksia näille meidän jarrujen kanssa. Mutta ensimmäinen mutka menee ihan hyvin. Ulostulo mulla nyt ei ollut mikään paras, ja toinen asia, mitä mä kyllä tuun vähän pelkää tästä viikonlopusta, on noi rengaslämmöt. Meillä on aina ollut Monacossa ne rengaslämmöt isoissa ongelmissa, ja se musta tuntuu, että tulee tänäänkin olemaan yhtä lailla. Mutta ensimmäinen sektori meillä menee tosi hyvin, 17.8. Se on tällä hetkellä taitaa olla jopa nopein ykkössektori, mitä kukaan on vetänyt, niin se oli aika hyvä. Mutta yksi, mitä mä oon huomannut myös tässä, että se on oikeasti tossa, kun mennään siihen yhdelle ylämäkeen, ja sit siinä tulee se vasen oikea mutka, niin siinä kesken mutkan tulee pieni screen freeze, että sun näyttö vaan jumahtaa hetkeksi, joka on tosi rasittava tommosessa kohdassa, mutta sille nyt ei mitään mahaa. Me päästään tähän shikaaniin, saadaan yllättävän hyvin se vedetty ja sitten loppu kierros vaan vedetään hyvin. Vähän otetaan kyllä sitä seinää pitkin, mikä nyt ei ollut ehkä ideaaleen linja, mutta muuten tää kierros on muuten mennyt tosi hyvin. Siis oikeesti, tää on ollut jopa ihan yllättävän hyvä kierros meiltä. Tästä nyt vaan varovasti kaasulle ja viimeinen mutka varovasti vaan ja Apexi saadaan ja nyt oli kyllä niinku, voinko jopa sanoa, että olisiko parhaimpia kierroksia, mitä on Monacossa ikinä vetänyt. P1, siltä se oikeasti myös tuntuikin. Ihan oikeasti. Hyvä kierros meiltä. Ja oikeasti on ollut hyvä kierros meiltä. Me ollaan P1, me ollaan päästy jopa alle 10. Minuutti 10, niin se on hyvä. Me ollaan 10 Russellia nopeampia. Gasly jää meistä noin 40, mutta onneksi tämä nyt oli vasta Q1. Ja hyvältähän tämä näyttää muutenkin, että siellä on Purcheri top 10, molemmat Alfa Romeo top 10, niin tästä on kyllä mielenkiintoista ja mitä ihmettä! Kattokaapa tämä! DeVries, Lance Stroll, Sargeant, Piastri ja molemmat Red Bullit ulkona aikaajoista jo Q1. Tämähän on konstruktoreihin iso juttu. Meillä on tänään mahdollisuus lähteä Red Bullia vaikka kuinka isosti karkuun. Tuo on shokki. Q2. Nyt sitten meillä on taas aikaa parantaa sitä edellisestä. Se oli meillä äsken se 9 ja 7, kun oli se meidän kierros. Ja ainakin jo ykkösmutka tuntuu paljon paremmin menevän, mitä äsken. Mutta katsotaanpa nyt taas tää ylämäki. Tässä kun mennään tähän mutkaan, niin katsokaa, kun tulee se screen freeze. No, nyt sitä sitten ei tullut. Joka kerta, kun mä en sitä sano, niin se tulee. Mutta sitten kun mä sanon sen, niin se ei totta kai tule. Mutta se näkyy siinä mun ekassa kierroksessa varmasti. No, ykkössektori on meiltä jälleen kerran hyvä, näyttää purppuraa, niin se on niinku, se kertoo, että kierros on alkanut hyvin. Et meillä ei silleen niinku viime kierroksella, no ehkä vähän siinä kakkossektorin jälkeen osuttiin siihen seinään. Mutta muutenhan se meillä oikeasti se kierros oli vaan hyvä, et ei niinku semmosia suurempia virheitä tehty. Niin eipä tässä nyt niinku silleen paljon mitä parantaa, että nyt kun vaan tää seuraava mutka vedetään vaan pikkusen smoothimmin, niin tää on hyvä kierros tääkin. Ja kuten nähdään, jälleen kerran purppuraa näyttää. Nyt menee kyllä hyvin. Meillä nyt on niinku
on luottoa autoon, saadaan tästä hyvin tää mutka, varovasti vaan ulostulo, sama tässä, vähän pitää pieni korjausliike tuohon käännökseen, mutta se ei haittaa ja meidän kierros on jälleen kerran tosi hyvä, siis tosi hyvä, ei välttämättä P1, mutta ollaan kuitenkin jatkossa ja sehän tässä se tärkein asia on. Ja kuten nähdään, on mielenkiintoisen näköinen, että siellä on taas top 10 löytyy, Mersut, Drugovic pääsee top 10. Se on kyllä jännä olla Aston Martineilla, että niin jossain kilpailussa Lawson on se parempi aika joissa, jossain taas Drugovic. Niin nyt taas jälleen kerran näyttää sitä, että Drugovic on se, ja siellä on muutenkin kattoo hyvin, niin meitä löytyy top 10. Drugovic, Vesti, Hager ja Duan, 4 F2-kuljettajaa. Ja tippuina siellä sitten on molempia Ferrareita, Purseeri, se on vähän shokki, kun miettii, miten hyvin sillä toi Q1 meni, mutta Ferrit on iso pettymys. Ei, nyt ei todellakaan ollut parhaimpia kierroksia, mitä on Monakossa vetänyt, mutta me nähtiin, että meillä tuli monta semmoista kohtaa, missä meillä lähti perä irti, mutta silti riittää P1. No siis, me otetaan tää. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. The Flying Finn lines up on pole position, and starting next to them is George Russell. Looking at the rest of today's grid, we have Joe, Gasly, Verstappen, Vesti, Drugovic, Helga, Doohan, Magnussen, Leclerc, Liam Lawson, Albon, Theo Pourchaire, Ocon, Norris, Tsunoda, Oscar Piastri, Sargeant, De Vries, Stroll, and Valtteri Bottas begins the race from the back of the grid. It's almost time for those 5 red lights to go out then. Let's see who can prevail today. Anthony Davidson also joins me in the commentary box today. Now, can I get your take on Max Verstappen? Looks like they have a tough race in store today as grid penalties from changing power unit components has forced them further down the field. But on the bright side, at least those fresh components can help them maintain the power they need to come through the pack. I expect to see them take a more aggressive approach today to make up for the compromised start. Lähtöjärjestys, kun mennään katsomaan, niin se näyttää meille ihan hyvältä. Että siellä on minä ja Gasly lähdetään sieltä 1 ja 4. Me voidaan yttää hyvät pistet tänne. Ja muutenkin nuo strategiat, niin aika tuommoinen softi medium painotteinen jompikumpi. Tai sitten täällä yksi jopa Duhan lähtee haarelle, joten hän ottaa sen stopin sitten tosi myöhäiselle, niin saa nähdä, miten se paljon, voiko se auttaa häntä, koska joskushan täällä Monakossa on se toiminut, että mitä pidempään olet niin kuin ekalla stintillä radalla, niin sitä paremmin tulet pärjäämään, mutta se sitten saa nähdä täällä niin kuin kärkijoukossa. Mä nyt en voi todellakaan itse olla se eka kuljettaja, joka menee varikolle todennäköisesti. Jos mulla tulee ongelmia renkaiden kanssa, niin sit pitää harkita sitä, mutta Ferrarilta, kun sanoin jo muutenkin, että on vähän heikko aika, että Leclerc 11, niin Bottaksille siellä sitten vielä lähtöruutu rangaistuksia 10 kappaletta, niin tippuu sinne ihan viimeiseksi. Ja sitten Red Bulli sijat 16-17, niin heillä on kyllä hyvin vaikeaa tänään päästä pisteelle. Ja voi kyllä sanoa, jos molemmat pisteelle pääsee, niin ovat kyllä hyvin suorittaneet, mutta strategiana meillä näyttää olevan medium softi, että yhden pysäyksen taktiikalla täällä kuitenkin mennään, mikä on aika jännä silleen. Ja mutta haluttaanko me silti ottaa tää vähän niinku aggressiivisempi? Se joo, on olevinaan hitaampi, mutta jos me vähän muokattaa, niin saanko me siitä nopeampaa? Ja pystytäänkö me tekemään vaikka niin, että me lähettäis hard softi? Eikö se jännä, että se ei ole edes nopeampi? No, mennään sitten medium softeilla. Meillä on yksi, että saadaan tää sisäpuoli tähän ensimmäiseen mutkaan, niin nyt vaan hyvä lähtö. Ja se voi ratkaista niin paljon tässä. Russell ottaa kyllä tosi hyvän lähän noilla softeilla. Russell ottaa todella hyvän lähän noilla softeilla ja nousee kilpailun kärkeen. Ja ensimmäistä kertaa, niin kuin varmaan pitkään aikaan, AI ottaa kyllä semmoisen lähän niin kuin mua vasta, että ja ei mulla ollut mitään mahdollisuutta haastaa siinä Russellia. Siis oikeasti, Russell otti kyllä niin hyvän lähän, että ei, niin kuin, ei mitään mahdollisuuksia, mutta
Hänellä ne softit on. Mä veikkaan, että hän kuitenkin aikaisemmin tulee varikolle, joten se tulee niinku ratkaisemaan tässä kilpailussa paljon. Ja mua nyt eniten jännittää tää meidän renkaiden kanssa, että miten pitkään menee, että nää rupee ylikuumentumaan. Se on niinku mun se isoin huolenaihe tänään, mutta voi olla, että kilpailu ei tänään ole välttämättä mikä se maailman mielenkiintoisin ole, mutta onneksi siellä ainakin Gaslykin nyt nousi tonne top kolmoseen heti, että sai hyvän lähdön hänkin, niin tää kelpaa meille ja nyt joudutaan sitten vaan antamaan Russellin mennä omaa vauhtia tossa edellä. Ehkä sitten kun ne softit alkaa kulumaan silleen kunnolla, niin se olisi eri asia, mutta hyvä startti, muuten ihan ok. Ranska Racingille ja ylipäätään, kattokaa myös karttaa, tulosjuttu. Frederik Westi neljäntenä. Hän on ottanut hyvän startin myös. Toivolla Alppinen kuskille aika iso mahdollisuus tänään sitten ottaa vähän niitä pisteitä itselleen haltuun. Katsotaan nyt kuitenkin, nyt kun on 50% kilpailu, niin tullaanko todennäköisesti näkemään turva-autoja täällä? Tuleeko keskeytyksiä? Kuka keskeyttäisi? Niin sitä vaan nyt mielenkiintoilla katsomaan, että miten tämä kilpailu tästä nyt lähtee etenemään. Ja onneksi täällä nyt Monakossa nyt ei niinku pysty kauhean helposti ohittaa toi DRS-suorakin, kun se ei oo pitkä. Niin kyllä toi Gaslyn koko ajan tuossa niinku sekunnin sisällä on ollut. Russell nyt on pysynyt pitkään tuossa 2,5 sekunnin erossa meistä. Niin meillä on semmonen tilanne ihan ok, mutta yksi mikä on valitettava. Mä puhuin niistä rengaslämmöistä jo tossa niinku aikajoissa, että ne tulee olemaan tänään meillä iso ongelma. Niin eipä ne ennen oo ollut iso ongelma näin aikaisin vaiheessa kilpailua, että kattokaapa nyt. Ei meillä ikinä ole niinku heti ensimmäisten kierrosten aikana ollut ongelmia renkaiden kanssa, mutta nytten. Jo kierroksella 3 mulla oli jo oranssilla noi renkat. Mä en vaan ymmärrä. Kun mä en pysty tekemään, mulla on paineet nollissa, näin, mä en itse pysty tekemään tohon mitään. Ainut positiivinen juttu nyt on se, että toki, että Monakossa ollaan, niin se ohittaminen, kun se ei ole helppoa. Mutta sitten se myös, että kun Monakossa nämä jarrutukset, kun saisi toimia, jarrut saisi toimia, tai autossa saisi olla sitä pitoa, niin se on paha näissä tiukissa jarrutuksissa. Niin se on ainut ikävä juttu. Ja toinen, niin onneksi nyt Vestikin on jäänyt vähän tonne Gaslyn taakse vähän enemmän, niin ei ole ihan heti siellä tulossa haastamista, mutta nyt kyllä Gasly sai semmoisen ulostulon tossa, että pitäisikö mun jopa päästä Gasly? Ei hidasteta häntä ainakaan noitten takia. Tehän niin, mä päästän Gaslyn tässä. Tää on ehkä parempi vaan tiimille, koska jos Gasly menee karkuun, niin sit menee. Ja voi yrittää ottaa sitä Russellia kiinni. Mä nyt ajattelen tiimin kautta, koska mä vaan hidastaisin Gaslyä tossa tapauksessa niin paljon. Ja se vaikeuttaisi meidän kokonaista kilpailua ja saadaan niitä hyviä pisteitä. Se on kyllä hyvä täällä Monakossa, että pitää pitää toi, tai mä yleensä tykkään pitää tota damage-juttua auki, koska välillä pienikin osuma seinään, vaikka se sulle ei sanota, että sulla on mennyt siipirikki, niin sä sentään tosta näet, että onko se mennyt rikki. Niin, me nähdään, ja lähinnä jopa lattia, koska täällä on se yksi shikani tuolla vikassa sektorissa, mistä jos vähän liikakin menee sitä sisäkanttaria, niin sulla sitten menee pohjarikki, ja sitähän me ei nyt ainakaan haluta. Koska nyt kun meillä varsinkin on jo ongelmia noiden rengaslämpöjen kanssa, niin vielä joku lattiadamake, niin se ei todellakaan tule niin ainakaan auttamaan meitä siinä tapauksessa. Ja sen takia nyt vaan yritetään pitää toi ihan hyvässä kunnossa. Ja mun pitää kyllä miettiä sitä, että haluanko mä ottaa sittenkin haarit vai softit, kun mä käyn varikolla. Hyvä katsoa tuota karttaa taas, kun oikeasti, kun me tiedetään, että Williams ja Alfa Tauri on vaan niin heikkoja tässä sarjassa. Ja kun Bottas on jäänyt tuonne jumiin, niin se on niin kaukana tuolla niitten kanssa kartalla. Mun mielestä on kyllä vähän valitettava asia, että niinku mua kyllä harmittaa se, että mun sarjassa niinku Williams ja Alfa Tauri on niin heikkoja talleja, koska niinku mitä mä tykkään katsoa itsekin noita Formula 1-sarjoja YouTubesta, esimerkiksi Aaravan My Team Careeria, kun hänellähän esimerkiksi, no ei sillä Alfa Tauri enää ole, mutta se on niinku se Andretti Cadillac, jos jotkut katsoo. Niin hänellä ne taistelee, no ei sekään nyt ihan, ei se nekään tai ihan pärjätä hänen sarjassaan, mutta ne on kuitenkin R&D-listalla aika lähellä muita. Ja sitten Williamsikin, niin kyllä se usein siellä hänen sarjassa, niin Williams taistelee sieltä ihan ok pisteistä. Meidän karerissa Williams nyt harvemmin pisteitä nyt on saanut. Niin se on mun mielestä vähän valitettava asia. Se asia, mitä mä ainakin haluaisin tietää, on Red Bullit. Nyt nopeasti kun karttaa katsoo, niin se on ainakin
toista Williamsia edellä on yksi Red Bulli, ja toinen Red Bulli on sitten, onko Alboni edellä, eli en nyt osaa yhtä sanoa, millä sijoituksilla voisit vaan olla, mutta ei ne kuitenkaan pistesijoituksilla vielä ole, se on hyvä. Se on nyt hyvä, jos päästä Red Bullia oikeasti karkuun pisteissä. Vaikka me kärsitään edelleen noista renkaiden ylikuumentumisista, me ollaan tällä kierroksella, ollaan viime kierroksella ajettu kyllä tosi hyvin. Me ollaan saatu Gaslysta DRS, ja me saadaan, tai Gasly saa oikeastaan myös Russellista DRS, mikä nyt on ihan positiivinen juttu, kun miettii. Ollaan kuitenkin otettu kiinni, vaikka taistellaankin kovasti näitä renkaita vastaan tällä hetkellä, ja taaksekin ollaan saatu ihan hyvä ero. Meillä on 3,5 sekunnin ero Vesti, ja Vestillä on 2,5 sekunnin ero sitten Verstappeni. Se on noin Mercedes kuitenkin niillä softeilla, niin käyväs kattoo. Verstappenilla siellä on mediumit, okei. Kyllä meidän pitää sitten varmaan vaan riskeeraa ottaa ne softit sitten meille. Musta vähän tuntuu siltä. Ja molemmat Alfa Romeo pisteellä. No, siellä on kyllä porukkaa ruvennut käymään varikolla, ja Red Bullit siellä, no Norriskin on käynyt varikolla jo, Tsunoda on 9, no hän on vielä käynyt varikolla, mutta Red Bullit on kyllä aika hyvän kisan pitää nyt ajan loppu, että pääsivät pisteelle. Joten nyt vaan varovasti ton kaasun kanssa. Russell meni nyt varikolla ja se on Ratska Racingille 1-2 sijoitukset, Frederik Vesti kolmantena. Tähänkin, miettikää nyt joku turva-auto tai punainen lippu. Oi että, pikkusenko kelpais. Meidän pitää kyllä toivoa sitä, että ne jää sitten hitaampien autojen taakse, ne Mersun kuljettajat. Ja kuten nähdään, niin siellä ainakin toinen Mersun kuljettajista on. Onko toi sitten Leclerkin takana? Vai onko se jo niin... Hei, se muuten voi olla Alfa Romeotkin. Niin toihan on hyvä, koska ainakin Duhanilla siellä ne haarit on, joten hänellä menee ainakin hetki, että hän tulee varikolle. Toivottavasti. Ehkä me otetaan softit. Ja sillä perusteella, että... Kattokaa nyt, että... Meillä on todennäköisesti, jos me pystytään, meillä, totta kai meillä on parempi pitonissa alussa ja tälleen, pystytään sen takia tekemään mahdollisesti ohitukset ja nämä. Mutta sitten kun ne alkaa kulumaan, niin sitten meidän tehtävä on pitää kaikki vaan takana. Ja kyllä musta tuntuu, että mä pystyn pitämään porukkaa takana kuitenkin, koska täällä nyt ohitukset on niin harvassa muutenkin. Mutta me mennään varikolle nytten, me haetaan ne softit varovasti vaan. 60 kilometriä tunnissa on toi rajoitus. Nyt menee kyllä oikeasti tiukoille, että päästäänkö me Russellin eteen. Mä vähän pahoin pelkään, että ei välttämättä päästä, mutta noin rengaslämmöt tulee olemaan kyllä näillä softeilla sitten semmonen asia, mitä mä en tuu todennäköisesti odottamaan kauhean paljon. Duhan tulee nyt ainakin varikolle, ja kyllä se Russell taitaa päästä meidän eteen. Joo, ei se kyllä paljosta jäänyt. Ei kyllä todellakaan jäänyt paljosta. Okei, Gasly jatkaa vielä radalla, joten nyt olisi unelmatilanne semmonen, että me ohitetaan Russelli, ruvetaan hidastelemaan Russellia sen verran, että Gasly pääsee jopa meidän eteen. Tai ei välttämättä tarvii meidän eteen, mutta silleen, että pääsee vaikka mun ja Russellin väliin. Mutta silleen kuitenkin, että ei jää Russellin taakse, mutta nyt me saatiin kyllä hyvä ulostulo tosta. Tosi hyvä syöksy tonne ja noustaan siihen Russellin eteen. Tää kelpaa meille ja nyt sitten hidastellaan Russellia. Nyt sitten hidastellaan Russellia. Me halutaan Gaslykin pääsevä eteen. Suorat painetaan kato kaasua vaikka kuinka kovaa, mutta sitten mutkat, niin mutkissa sitten vaan annetaan Gaslyn mennä karkuun. Me voidaan vähän säästellä vaikka bensaa tällä tapauksella. Myös mikä tässä on hyvä, niin me myös säästellään sitä, että meillä ei ainakaan tuu renkaat kuumenemaan niin nopeasti. Kato, rullataan vaan tässä. Ei pääse Russell haastamaan meitä tällä tavalla. Niin nyt pelataan tiimipeliä. Me halutaan ne pisteet Ratska Racingille. Hyvät semmoset. Okei, Gasly on nyt varikolla. Nyt tehdään semmoista työtä täällä, että huhhuh, kattokaa nyt. Russell, se jää, ei pysty kato ohittamaan meitä mistään. Niin tämmöistä työtä meidän pitää nyt tehdä. Nyt meidän pitää tehdä tämmöistä työtä. Russell lähtee sinne, tekee aika aggressiivisen linjan meille. Me onneksi saadaan tästä vielä ulkopuoli. Tästä hyvä linja. Hidastellaan sitä. Ja nyt sitten kaasupohja. Gasly siellä pääsee, mutta ei. Meidän tehtävä se ei ihan onnistu. Mutta kuitenkin jää Russell, Gasly jää meitä lähelle. Voi sanoa, että kyllä toi omalla tavalla jopa onnistu ehkä.
Se olisi nimittäin se ero voinut olla paljon isompi. Se olisi muuten... No en tiedä. Laimpana on keltaista lippua. Se on edelleen siellä. Se näyttää olevan Lando Norris. Red Bullin heikko viikonloppu jatkuu edelleen. Red Bullin vaikea viikonloppu jatkuu vieläkin. Heikko aika jo. Heikko kisa. Näyttää olevan siltä, että ei taida ottaa Red Bulli pisteen pistettäkään Monakosta. Ja tuo on iso mestaruustaistelun kannalta. Siellä se Norrisin auto on kyllä semmoisessa paikassa, että kyllä mä olisin ainakin punaisen lipun laittanut tähän kilpailuun. Kaikille softit, uudet softit ja sitten vielä siivet korjattu, niin olisi ollut kyllä kiva. Oi jai, mikä toi oli? Russell puski meitä ihan huolella. Siis nyt mä haluan käydä katsoa, koska mä haluan vaan sanoa, että toi ei ollut voinut olla mun virhe. Koska mä jarrutin, mä olin siis tottakai Russell on tosi lähellä meitä, mutta tossa kohdassa sitä muutenkin jarrutetaan. Mut kattokaa Russellia. Pamauttaa suoraan meidän perään. Russell on nyt ruvennut tekemään noita virheitäkin jonkin verran viime aikoina. Imolassa se ei ollut oma virhe. Imolassa se oli tallilta vaan, että moottori hajosi. Siitä ei voi oikein ketään syyttää. Mut sitten Saudi-Arabiassa jarrutusvirhe meidän takana. Ja nyt Monakossa jarrutusvirhe meidän takana, niin... Mitä on käynyt George Russellille? Kisan alussa saatoin päästä Gaslyn ohi, mutta nyt tällä hetkellä niin en oo päästämässä. Me ollaan kuitenkin Ratska-Racingille saamassa hyvät pisteet. Ja... Gaslyn pahimmat kilpakumppanit, Russell ja Norris, molemmat on... Voisi sanoa oikeastaan ulkona kilpailusta. Ja... Hän saa silti hyvät pisteet heitä vastaan, niin... Mä jos pystyn ottaa tämän voiton. Ainut mikä tässä nyt tulee tekee mulle pahan on nää rengaslämmöt. Ja toinen, niin me ollaan nyt muutaman kerran tuolla vasemmalla renkaalla osuttu seinään. Ja me nähdään tolla, että siinä on 42%, kun muissa on toi jo 30%. Et se on nostattanut noita prosentteja siihen renkaaseen, niin sanotaan, että ei kyllä tunnu kauhean tasaiselta tää auto. Se jos niinku vasemmalla ja oikealla puolella ne erot on noin isot, niin voin kyllä sanoa, että ei tunnu kauhean hyvältä ajaa tätä autoa, niin viimeinen kierros, se on nyt lähtenyt käyntiin ja meidän tossa takana aika monen jono, koska jos te näette ton meidän siiven tällä hetkellä, niin meidän pitää jarrutella tosi paljon näihin mutkiin, että tää meidän auto oikeasti kääntyy näihin. Niin tää on pikkusen ikävä tällä hetkellä meillä tää tilanne, mutta kunhan tässä nyt ei vaan enää osuta mihinkään, niin tää on hyvä. Renkkatkin niin ei missään unelmatilanteessa tällä hetkellä on, niin tämä meidän kilpailun loppu on ollut aika vaikea ja voisi sanoa, että voi jo pitkä aikaa ajanut tätä 50% Monakoa, niin kyllä tämä nyt vähän yllätyksenä tuli nämä niin kuin rengaskulmatkin, miten isoksi nämä menee. Ja kyllä toi loppujen lopuksi oli mun mielestä tosi outo strategia, tai siis vaikka tämä meidän strategia nyt oli toimiva, että softeille mennään aikaisemmin kuin mitä alunperin oli tarkoitus, niin silti se, että miten paljon tässä pitää nyt nähdä vaivaa, niin on vähän ikävä, mutta Gasly on siinä meidän ihan perässä ja tää on hänen viimeinen paikka lähteä yrittää hakea sitä ohitusta. Me jarrutetaan kuitenkin tässä, meillä menee pitkäksi, Gasly yrittää switchbackia, ei onnistu ja hyvä ulostulo ja me tullaan voittamaan Monacon GP season 6:lla. Tää kelpaa meille erittäin paljon. En tiedä onko mun My Team-sarjojen ensimmäinen Monaco voitto, koska jos ihan niinku tarkka olla, niin mä en muista, ollaanko me voitettu Monacon GP:tä F1-22 pelissä, mutta jos ei olla, niin nyt viimeistään, ja Ratska Racingille ylipäätään isot pisteet, niin tää kelpaa meille, ai että. No niin, ja kilpailun tulokset näyttävät tältä. Raatikainen, Gasly, Verstappen, Vesti, Joe, Magnussen, Hager, Lawson, Drugovic ja Leclerc löytyy top 10. Mua vähän harmittaa, että Duhan ei päässyt pisteelle, ei hän kaukana ollut, mutta hänen se hard-strategia oli vähän erikoisempi, mikä sitten vaikutti tähän. Tsunodakaan ei saa pisteitä, joten Red Bull ei ota tänään pisteitä, se kelpaa meille. Russellin kilpailu, hän teki ajovirheen, jarrutti suoraan meidän perään ja se sitten vaikutti koko tämän kilpailun loppuun hänelle varsinkin. Ainut keskeyttäjä tässä kilpailussa oli Lando Norris ja Bottakseltakin heikko kilpailu tänään. Standikin kun mennään katsomaan, niin me noustaan hyvin, me ollaan neljäntenä täällä jo, se kelpaa meille oikeasti erittäin hyvin. Max Verstappen lähestyy, no en tiedä, no ei lähestykään, koska Gaslyhan oli nyt edellä
mikä tota Verstappen, niin hän saa enemmän pisteitä. Muuten tämä näyttää aika hyvältä tämä lista tässä. Tosi paljon tämmöistä hajontaa ja konstruktori, kun mennään katsomaan, niin Ratska Racing nousee kärkeen ja tämä kelpaa meille erittäin paljon. Tämä on, niin kuin, tämä on hyvä juttu. Mutta seuraavana meillä onkin luvassa sitten Kanadan GP. Viime kaudella me voitettiin se kilpailu viimeisestä ruudusta. Miten käy tällä kaudella, niin se nähdään sitten ensi jaksossa. Tykätkää videosta, jos tykkäsitte, kommentoikaa mitä ikinä haluattekin. Ja me näkyään seuraavan videon parissa. Seuraavinen 25. Heipä hei!